Me ollaan eläkeläisiä ja liikutaan luonnossa, että se meitä yhdistää. Me liikutaan paljon pyörillä, sauvakävellään, pelataan erilaisia peliä, frisbeegolfia, jalkapalloa ja sählyä. Kaikkia, mitä hauskaa me keksitään. Ohjaajana otan sieltä sitten aina vinkkiä sieltä ryhmästä. Minä olen Teuvo Kivimäki. Mulle kaikista tärkein vapaaehtoistoiminta on Urukot, joka kokoontuu kerran kuukaudessa. Ja sitten mä oon ollut Urho-hankkeessa ohjausryhmässä, erittäin mielenkiintoisessa hankkeessa mukana. Mulla on 7 vuotta takana ja alkaa 8. vuosi. Kaikista tärkein on varmaan se ihmisten auttaminen ja ryhmätyö ja kiinnostus siihen, että kuinka ne ryhmät toimii. Yleensä kokoonnutaan vapaaehtoiset keväällä ja syksyllä ja keskustellaan vähän keskenämme sitten niistä toiminnoista. Ja se on erittäin antoisaa ja hyvää siinä mielessä, että sieltä aina löytyy, toisenlaisesta toiminnasta löytyy semmoisia uusia ideoita sitten siihen omaankin. Ja saadaan tietysti keskusteluapua Etelä-Pohjanmaan muistiyhdistyksen Päivi Jussilalta, joka koordinoi meitä vapaaehtoisia. Vapaaehtoistoiminta, niin se on antanut niin paljon, se on muuttanut niin kuin päiväjärjestystä. On tullut paljon uusia ystäviä, uusia kaveria. Siinä on pohdittu kaikkia elämän tilanteita uuteen uskoon. Jos innostuu ohjauksesta, niin se tehdään vähän räätälityönä jokaiselle se, mitä niin kuin osaa ja mitä haluaa siihen tehdä. Ja kannustetaan tietysti siihen. Se antaa niin paljon ohjaajalle se ryhmätoiminta. Etelä-Pohjanmaan muistiyhdistyksessä voit toimia monenlaisissa vapaaehtoisen tehtävissä. Esimerkiksi muistikaverina, ryhmän ohjaajana, kahvinkeittäjänä, avustajana tapahtumissa, muistiaktiivina tai voit antaa vaikkapa jonkin oman taitosi kautta iloa toisille. Tavallisen ihmisen tiedot ja taidot riittävät. Jokainen vapaaehtoinen saa tarvittavan perehdytyksen tehtävään. Tarjolla on myös säännöllisesti vertaistuellisia ja koulutuksellisia tapaamisia toisten vapaaehtoisten kanssa sekä ohjausta ja neuvontaa aina sitä tarvittaessa. Yhdistyksellä on nimetty henkilö, joka koordinoi vapaaehtoistoimintaa. Liity mukaan, olet lämpimästi tervetullut.